tämmönen lyhennekielibiisi. Hei, kiitti tosta ja sori siitä, mutta tota... Lyhennekielibiisi. Tää on vähän lyhyempi kuin tuo äskeinen. Ja tänne on Mepu Lyki, eli me puhutaan lyhennekieltä. Ja puhuttiin yhden nuoruuden kaverin kanssa joskus aikoinaan Pohjanmaalla tämmöstä lyhennekieltä. Erään Samuli. Niin, se oli vähän ehkä sitä. Mutta tota, ja tosiaan. Kuviteltiin, että kukaan ei ymmärrä, mitä me puhutaan, kun me puhutaan sitä lyhennekieltä, mutta ei sitä ole kovin vaikea loppujen lopuksi murtaa sitä koodia siihen, jos vähän funtsii. Soitettu tätä keikoilla. Haluaisiko Sami tähän? Eikä oikein muutenkaan. Niin, haluaisiko Sami tulla jo tähän? Tuu ihmeessä. Tottahan sulla on siellä joku somehomma kesken. No ei se mennä, että valo kuitenkin soitette, mutta... No ei tarvitse. Jatka samaan malliin vaan. Luxury,
if that's what you want. Thanks for being a pleasure. Whatever you want, you can fly away to the end of the moon. But where does it get you to? Just when you least expect it, just what you least expect. Love comes to you. Whatever you do, you can't stop falling. From experience, it may seem romantic, and that's no defense. Love will always get to you. Kiitos, se oli tosiaan Pet Shop Boysin vanha biisi. Hei, mä sain tekstiviesti. Oudosta numerosta. Hyvä on. Grateful Dad, Stage is also yours. Joka on, tää on viritetty, eli siis se on niinku C-stä. Okei, tosta. Normaalivireessä. Tosta mustaa. No mä mietin. Joo, se meni ihan hyvin silloin viimeksikin, niin anna palaa vaan.
Haluan palata ajassa taakse. Ahdistukseen, työhön ja pulaan, 40-luvun mielipuolten kaaokseen. Haluan heti takaisin 90-luvun ensimmäisiin hetkiin. Haluan kääntyä käpyläni, haluan tuntua takaisuuteen. Haluan takaisin heräämiseen, kuoleman kangastukseen, keijujen tanssiin ja kylmän sodan uhkaan. Haluan heti takaisin. Biisiä vielä. Ja, joo, mä sanoin muuten äsken väärin, mistä se biisi alkaa, mutta hyvinhän se meni. Se oli se toinen sointu sitten se seena, joo. Jep, jep. Ei yleensä tiedä, mistä meni. Joo. Mä heräsin jääpuikkolinnasta, aurinko valaisee jokaisen ohuen pylvän. Mä aamujumpaan jääpuikkolinnassa. Näkymätön radio soittaa mun suosikkibiisi. Mä luistelen ja hiihdän jää
lattialla. Ja oot valon vihreällä pohjalla. Sun henki elää ens talvena tuu. Ja mä aion tulla tänne kesälläkin. Mä yritän noudattaa linnan seinällä riippuvaa ohjetta. Se kukkas kehyksissä on. Se kukkas kehyksissä on. Tuu tänne. Nuo kuuset tunnelmain. Voiko niillä olla sama taajuus? Mä heräsin kiireettömästi. Ja puikko linnasta. Kiitti, että sain taas tulla käymään. Hei, voinko ottaa vielä kuvan? Joo. Ota vaan. Eihän tää. Jäinen linna. Kuvaamisesta sulla. Sekin kuuluu asiaan, että jäältä löytyy koiran uloste. Iso lehti laskeutuu, se upea matto kuuluu asiaan. Kaikki täällä kuuluu asiaan, se on yksi linnan parhaista puolestaan. Kaikki kuuluu asiaan. Kaikki kuuluu asiaan. Valikoidut lapsuusmuistot. Se kertoo lapsuusmuistoista ja valikoiduista semmosista, joo, kyllä. Tää sijoittuu jonnekin vuoteen 85 ja vähän siitä eteenpäin, ehkä semmonen 5 vuoden ajanjakso. Ja
nenästä tuli jotain materiaalia. Sitäkin joskus tapahtuu. Joo. Matsku tulee uutta matskua. Tuo kuulosti hyvältä. Kiitos.
soitetaan joku biisi vielä ja Samikin tulee tuota mukaan, kunhan käy vessassa vaan ennen. Se ei kyllä muista, miten se menee. Mikähän se sitten olis? Toi ei kannata tuossa. No se on vähän. Niin toi. No se vois kyllä, sitä vois kokeilla. Siinähän olis sopivasti semmoista jännitystä. Yksi biisi tuota ekalta levyltä ja sitten toinen semmoinen spesiaalibiisi vuodelta 85, joka ei ole omaa tuotantoa, mutta tuota joo. Tämäkin on tämmöinen menneisyysaiheinen biisi osittain, vaikka tämä ei tuota menneisyyslevyllä olekaan. Se sai mut piristymään täysin.